No niin, nyt sitten Xboxin kimppuun pitäisi saada auki tää reijä. Käännetään sitä ihan ekana. Ja saa tää takalta. Se pitää nostaa. Mä oon tästä jo tän sivupellin joskus aikoinaan jo ottanut irti, koska mä availen tätä boksia vähän useammin. Tässä on nyt pointtina se, että mä saan tota vaihdettua täällä tän 500 gigasen sisäisen kovalevyn 500 gigasen SSD-levyyn. Ja tarkoitus on siis nyt avata tämä, ottaa se vanha levy tuolta pois, kloonata se, laittaa se siihen SSD:lle ja tota SSD sitten tänne sisään. Täällä on semmoinen ongelma, että mä en ole saanut tätä sisäpeltiä. Mä en ole saanut tota noin niin auki, koska siellä on yksi ruuvi, joka on tota noin ne, josta on tota noin niin ne ruuvit, tai se ruuviosa on tota, se oli niin pehmeä, että se hajosi, niin se vaan pyörii siellä nytte. Ja mä en saa sitä ruuvia sieltä pois, niin mä joudun sitten tota noin niin sen niin sanotusti sahaamaan sieltä pois. Ja se on kaikista takimmaisin, mikä on kiinni kanssa sit tuolla sisällä sellaisessa muovisessa tötterössä. Ja tota, se taas pitää kiinni sit sitä kehikkoa, jossa se kovalevy on päällä. Eli se on just se kaikista vaikein, kaikista tärkein ruuvi, joka tuolla on sitten hajonnut. Niin, se pitää katkaista se koko systeemi siellä, että mä pääsen siihen kovalevykehikkoon ylipäätänsä kiinni, mistä mä sit otan sen kovalevyn irti. Sekin on vielä pienellä ruuveilla kiinni. Joo. Tää lähti ihan jotenkin naksauttelemalla. Nämä muistaisin. Mä oon tätä nyt pari kertaa availlut. Mulla on erilaisia ideoita ollut, mitä mä saisin sen levyn auki sieltä, mutta tai siis sen levyn kun ton ruuvin, mutta ne ei oo onnistuneet, niin tota kokeillaan nyt sit tolla Tremelillä. Mutta ensiksi pitää saada tää muovi tästä irti ja mua en välitä siitä edelleenkään, että onko se lopputulos kovin siisti. Tää ei vaikuta millään tavalla tän Xboxin toimintaa tää, että jos siinä nyt on joku naarmu täällä takana, mihin kukaan ei kuitenkaan koskaan katsele. Periaatteessa mä en nyt tee tässä mitään väärää. Mulla on nyt tästä taku ilmeisesti on muutenkin mennyt, että se on yksi ja sama. Sekin homma. Kun tää pitäisi saada tonne väliin. Tää mä ajattelin, että tää olisi just sopiva tämä rautapalikka tässä näin. Mut en tiedä, olisiko se siinä. Sitten otetaan tämmönen toinen. Mä en tiedä miten toi kuvaus menee, koska mulla on taas ruutu sit sellaiseen suuntaan, että mä en näe sitä. Niin, menkää miten menee. Täältä löytyy siis, YouTubesta löytyy monta erilaista videoa siitä, miten tää Xbox One ensimmäinen versio avataan. Tää nyt ei ole mikään tutoriaali, tää nyt on vaan tämmönen, että mä lässytän tässä samalla tätä teen. Noin. Nää on kyllä tosi hankalassa paikassa. Mä menen hakemaan tosta vähän ruuveja. Ei ruuveja kuin ruuvimeisseleitä, joita mä voin tunkea tonne. Joo, toi on vähän. Kokeillaan siis, mä saisin teidät vähän ylemmäs, niin te näette jotain. Mä otan teidät vaikka tohon serverin päälle, niin vähän kääntää alaspäin, mitenköhän tää kolmijalko kestää sitä. Olisiko se siinä? Se olisi varmaan siinä. Eli mun pitää tää vaan saada irti. Tautta päällä täällä vaan. Mä yritän tehdä ilmeisesti tästä jonkun tutoriaali, mut ei näin! Älkää tehkö näin! Joo. Täällä on näitä nipsuja, mitkä pitää vaan saada naksautettua auki, niin
pitäisi koittaa hirveän jonkille. Niin... Tää on hyvin ärsyttävä kohta. Noin. Se kuulostaa tosi rajulta, mutta mikään ei mene rikki. Et ne vaan naksahtaa tosi kovalla äänellä noin nipsut tuolta liittimistään irti. Te voitte ihmetellä, että miten se kovalevy tuolla voi olla vielä ehjä, mutta kyllä se on ihan ehjä. Se on niin hyvin suojattu tuolla, että ei se näistä välitä. Noin, nyt me saatiin tää auki. Ja nyt tulee sitten vähän semmonen hankalampi tilanne, kun mä nyt otan tän tää pois. Niin tuolla edessä, kun on toi paneeli, toi kosketuspaneeli, niin siellä on myös semmoset kaapelit. Ja tässä on muuallakin vähän näitä kaapeleita, mitä pitää katsoa, että ne menee sutkot ok. Mut mä oon ton yhden, tässä on, mitenköhän te näette nyt? No ehkä te näette, ehkä ette, mutta siis täällä on menee tämmöset lattakaapeli ja se menee tämmöseen pieneen ohjauslevyyn. Oikeastaan, no joo, tässä on speakeri. Se me voidaan ottaa tosta irti, koska me otetaan tää koko kotelo tästä veks, niin. Ja sitten täällä on myös täällä päällä, niin täällä on tää VLANi. Ja oliks tässä sit kans joku Bluetooth tai joku vastaava? No, mä sanoin tätä, että tää nyt on vaan VLANi. Tämmönen pieni kortti tässä päällä. Se vaan ruuvataan pois. Onks nää liian iso? Onks nää liian pieniä ruuvimaisselit? Mikäs tuolla? Tää on ainakin pieni. Saataisko me vielä tällä latta päällä? Saadaan. Ja aika jännä tässä verkkokortissa, langattomassa verkkokortissa, mikä tässä on, niin täällä on kaksi paikkoa ilmeisesti lisäantenneilla, mutta niitä ei ole hyödynnetty. Tää on vaan yhdellä antennilla kiinni, mikä menee tässä näin sitten tänne ohjauspaneelille. Ja täällä on liitin. Mä veikkaan, että tää on ihan... Mun mielestä se ei pitänyt olla enää mitään ihmeellistä, mutta... Joo, ei oo mitään ihmeellistä. Se on vaan tommonen. Aha. Täällä on se murheen kryyni. Sitten... No joo, me voidaan ottaa se täältä pois. Se on tosiaan niin kuin, että kaikki muut ruuvit toimi tässä näin, mutta se kaikista vakavia tärkeä ruuvi, niin se sitten rupesi temppuilemaan. Ne on tämmöisiä pitkiä ruuveja. Ja ne pitää niin kuin tätä koteloa tässä kiinni. Ja nyt saadaan ne veksi siitä. On aikamoinen määrä tässä. Ja sitten tää on myös hyvä niinku... Täällä on tällaisia niin sanottuja huijausreikiä, että jos laittaa väärää reikää tällaisen näin, niin sit saattaa hajottaa ton emolevin tuolla. Et kannattaa niinku kattoo sit tarkkaan, että missä nää on ollut. Mut semmonen vinkki, että ne missä nämä ruuvit on ollut, niin niissä on aina kirjain numeron edessä, esimerkiksi C4 ja näin poispäin. Eli näissä tyhjissä tällaisissa, niin niissä on pelkkä kirjain. Kaikki ruuvit vaan, mitä näkee, niin otetaan irti ja se sitten
Se riittää. Tuo nyt ei lähde sieltä ei sitten millään. Se on. Sitten on pieniä ruuveja. Oliks nää pienet ruuvit semmosia, mitkä pitää ottaa kanssiin? Nyt ei kyllä pysty muistamaan. Katsotaas. Joo, niitä ei tarvi ottaa. Näitä ihan pieniä ruuveja ei tarvi irrottaa, mitkä on ton veilankortin veilankortin alla, niin niitä ei tosiaan jo tarvinnut irrotella. Nyt tää on periaatteessa irti. Paitsi että siellä on toi yksi ruuvi, joka sitä nyt tietenkin pitää kiinni vielä. Joo. Yksi ainut ruuvi. Sitten me lähdetään remelöimään tätä. Lähdetään tonne rautapuolelle tekemään, niin ei tarvitse välittää niistä kipinöistäkään sitten. Me saadaan sitten asiaan kuuluvat suojavarusteet päälle. Palataan siellä. Joo, en sit käyttänytkään tremeliä, niin mä päädyin manuaalivaihteistolle. Löysin tommosen rautasahan ja sit noita pihtejä ja tommosta vasaraa. Ja mä sain reijän siihen. Siis tämä yksi ruuvi on ollut nyt tää murheen kryyni tässä näin. Ja mä sain sen nyt irti. Tää kotelo tästä näin, niin aukee nyt kokonaan. Ja se lähtee. Mut mun täytyy vielä saada tää ruuvi täältä pois, koska se kovalevy, mä voin tosta näyttää, niin se kovalevy menee tuolla noin samaa ruuvia pitkin. Niin se, mä en saa sitä kovalevyä irti. Mä en oo ihan varma kyllä, saatan saadakin. Mutta mä veikkaan, että siinä on ruuvit siellä niinku toisella puolella ja mun pitää se kotelo ottaa kokonaan pois. Mut mä tämän sain varovasti siitä. Revin ja sahasin, ettei hirveämmin menisi sotkuja sinne. Niitä on täällä pitkin poikin. Mä oon puhallellut sitä ja pitää katsoa sit toi emolevy tarkasti, ettei siellä sit oo mitään, ettei tuu mitään ongelmia sit niiden suhteen. Mut joo, projekti edistyy. Sitten olisi voinut tulla ihan hieno video, jos mä olisin tuolla tehnyt, mutta mä en ihan oikeasti keksinyt, miten hemmetissä mä saan näihin sähköt. No ei tee yhtään mitään. Et, täällä on jossain joku päävirta ilmeisesti ja mä en sitä löydä tai en osaa käyttää. Mä yritin kysellä siitä, mutta hiljasta on ollut. Mutta ei se mitään, mulla on nyt, mä olen edistynyt. Mä laitan teidät vaikka tähän johonkin. Kolmi jalkaa näin. Niin saatte ihmetellä mitä mä seuraavaksi teen. Täällä on yksi johto, mikä on kiinni. Vai onks niitä jopa enemmän? Eiku niitä on yksi. Se on tää nurkassa. Mä en nyt tiedä näkyykö sen, mutta tää nurkassa on yksi tämmönen. Se taitaa olla ton tuulettimen virta, niin se vaan naksautetaan pois, niin tää lähtee pois. Täällä ei oo mitään sen ihmeellisempää, siinä on vaan toi virta. Joo, eikö itse asiassa ole kuulostimelle, mille se on? Eikö se on muuten, se on vaan tää jatko tolle sille langattomalle johdolle, verkkokortille. Joo, tässä on nyt tää kovalevy. Tässä on sitten sen liitin, mutta lähteekö tämä mitenkään? Ei, kyllä se on siellä, kyllä se hemmetti vieköinen on sen sinne ruuvanneet. Ja kyllä mä tämän 500 gigasen haluan johonkin käyttöön ottaa. Periaatteessa sen voisi varmaan laittaa tuohon. Eikö itse asiassa, ei kyllä, kun täällä ei sitten riitä virrat, niin mä olisin voinut jättää sen tänne sisälle. Mutta joo, otetaan toi nyt ainakin pois, jos se nyt suostuisi lähtemään.
Eli tässä on nää sataliittimelle tämmönen. Jaa, se on joku nipsujuttu, että sekin tarvii sit. No, mitenkäs mä nyt tämän sitten ilmoitan? Voiskohan sen yrittää vaan katkaista tosta puristamalla. Joo, ei se kyllä puristamalla lähde. Käännellään sitten. Kääntötaktiikka. Sahataan sinne vähän niinku tuommoinen muovi. Ne on aika hyvin noin kaikki säleet mitä täällä on, niin ne on oikeastaan tippunut tähän kovalevykehikkoon. Että ei siellä, on siellä emolevyyskin vähän niitä, mutta nuo nyt lähtee puhaltelemalla. Ei se tossa mitään hätää on. Tää menee tää ruuvihitto vieköön tonne pohjaan asti. Et jos mä nyt tän muovin tästä saisin rikki, niin... Niin. Päästäis siihen niinku metalliin käsiksi, niin sitä voisi olla vähän helpompi käsitellä. Sitä saattais pystyä jopa kääntää tällä. Kun ei tätä ihan miten tahansa voi, koska tää menee sit tosta emolevystä läpi kuitenkin, niin se voi rikkoa sen. Tai siis rikkoakin, jos mä lähden vaan vääntää tän katki. Nyt siellä on kierteet sitten siellä pohjassa. Tämä mä veikkaan ainakin, että se menee ihan emolevy asti, mutta en oo ihan muuten varma. Menisiköhän se? Mites ne muut? Ei, no joo. Nää niinku kovasti olis menossa. Joo, kyllä ne menee emolevystä läpi. Voi hemmetti vieköön. Ei, tää on kyllä hidasta toimintaa. Ei tästä ei tuu mitään. Vähän vielä. Ihan vähän on vielä matkaa, niin sit me päästään tonne ruuviin. Mä puristan niin lujaa kuin pystyn, mutta se sattuu sormiin. Mulla mitkään vahvat sormet näytä oleva. Olisikohan täällä joku järkevämpi tapa tehdä tää. Täällä olisi metallisaksia. Nää on niinku niin älyttömän isoja. Täällä on niinku oikeastaan kaikki niinku tämmösiä ihan naurettavan paksuja isoja työkaluja. Niinku, tällaisia kun raudan kanssa on tai pienten rautaosien kanssa on tekemisissä, niin ei näistä isoista tämmöisistä mullukoista ole mitään hyötyä. Ne on vaan edessä silloin.
kun miettii sitä, että miten pitkät ne kierteet menee. Ja mähän jätin tietenkin ne ruuvit tonne. Jätin ruuvit tonne labraan. Hei, nyt tapahtuu jotain. Ei tapahdukaan. Tapahtuisiko? Joku ainakin kääntyy, mutta mikä kääntyy? Jaa, mutta ei se sitä ruuvia käännä. Tuo vaan pyörii tossa. Tää ruuvi olla möllöttää paikallaan. Kyllä se on. Melkoinen Microsoftin ansio. Se ei tää voi olla mikään muu. Tietenkin mä voisin porata tosta suoraan, mutta en tiedä mitä se sitten. Joo, tää nyt pyörii täällä. Okei. Mut se ei ota tuohon hemmetin ruuviin kiinni ollenkaan. En mä oikeastaan tiedä. Pyörii aina välillä. Se ruuvikin pyörii aina välillä. Nyt se pyörii. Nyt ei enää pyöri. Nyt pyörii. Hei. Nyt pyörii pelkkä ruuvi. Aina välillä. Kyllä se sieltä niinku tulee jo. Siinä se on. Huhhuh. Siinä se on. Satana. Wow! Kaadaks mä nyt noin mun kaikki roskat tonne? En sentään. Onne se vielä. Unohdin. Mut joo, tää lähtee näin irti. Laitais toikin. Nää sataliitin ja virta, niin otetaan ne tosta pois ja sit vähän puhallellaan. Joo, mun piti poikkaista se tosta ihan, että ja kyllä on ruuvit kiinni siellä, joo. Oho!
Oho, sanon minä. Siellä on. Näkyy tota töhnöä. On sitä ihan vähän tossa emolevynkin päällä, mutta ei paljon. Joo. Mä mietin, että sen olisi voinut laittaa sen kovalevyn tähän näin. Että kyllä se olisi varmaan tunnistanut sen, mutta virtaliitin aiheuttaa ongelmia, koska tässä on tää poropiatori, kuten myös tässä. Niin se on erilainen. Se on eri kokoinen. Se on vähän isompi tuossa Blu-rayssa. Koska en mä nyt tota Blu-rayta tarvi tässä näin. Pelit yleensä ladataan. Joo. Kyllä. Tämmöstä kaikkea sitä on. Tää on itse asiassa hiljainen. Ne sanoi, että on hirveä, että tää pitää mekkalaa, mutta paskat pidä. Se on tosi hyvä. Siinä on samanlainen ilmeisesti. Olisiko samanlainen? Eikö tässä on tota... Tässä on tota noin niin... 1, 2, 3, 5. Ja tässä on 4. Ei sekään mene. Joo. Joo, noin pitää tuolta nyt puhdistella pois ja sit mä saan tän kovalevyn tästä irti ja sit mä tota noin niin klonesillalla vedän sen imakeksi ja laitan sen sit siihen toiseen levyyn. Jees. Niin sillä tavalla mä saan sitten joko, mä voin laittaa tähän isomman levyn tai nyt mä vaihdan sen 500 gigaa SSD-levyyn, että tota, kyllä mä nyt hyödyn siitä silleen, että Xboxin käyttis kuitenkin sit latautuu hivenen nopeammin. Joo. Ei tässä sen. Tämmönen video nyt sitten tältä osalta. En tiedä jatkuuko vielä, ehkä jatkuu. Saatan sen. No ei siinä ole mitään ihmeellistä. Mä ruuvaan ton tosta irti ja liitän tietokoneeseen. Se nyt ei ole mitenkään kummallinen juttu, mutta tää oli vähän erikoisempi, niin ajattelin dokumentoida sitten. Kun tuo perkeleen Microsoft oli tällaisen ansan tosiaan sinne tehnyt. Et ihan tavallisella ruuvarilla yritin ruuvata auki, niin se antoi sitten periksi tää ruuvi. Joo. Ja tuolla on sitten toi pelti. Kyllä siitä tommonen pieni palanen nyt lähti sitten, mutta ei se haittaa mitään, kun se on siellä sisällä sitten kuitenkin, muovien sisällä, niin kukaan kattele. Joo. Voi ei, mulla on mennyt takuu. No. Mitä mä teen? Laitan toi tohon noin ja näin. Ollakseen. Laitetaan muuten valo vielä, että näette noita roskia. Anteeksi, etten tajunnut laittaa valoa aikaisemmin. Mutta joo, täältä tähän.